No niin, oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa tänne Lääketieteen säätiön apuraha-infoon. Mun nimi on Jouni, Lounasmaailman säätiön asiamies ja täällä on mun kanssa Juhani Junttila, professori, joka on sitten stipendivaliokunnan puheenjohtaja. Ja me ajateltiin, että me esitellään ensiksi lyhyesti, että mitä apurahoja on haettavissa ja sitten käydään vähän läpi, että miten niitä arvioidaan. Ja sen jälkeen teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Niitä voi tosiaan esittää tuossa chatissa tai toki sitten saa myöskin puhua sitten. Ja eiköhän sitten lähdetä liikkeelle. Mä voisin jakaa tuosta ton esityksen ja nyt sitten vielä näkyykö? Teille näkyy eri. Mites mä saan tän nyt vaihdettua niin, että mä voisin jaettua ton. Näkyykö nyt tämä itse esitys? Taitaa näkyä. Nyt näkyy hyvin. Hyvä. Eli tosiaan niin Lääketieteen säätiön tavoitteena on tukea lääkäritutkijoiden tieteellistä työtä, mutta myöskin niin yritetään vaikuttaa siihen, että tutkimuksen tekijöiden asema voisi kohentua. Ja se on Duodecimin perustama vuonna 1960. Ja tosiaan niin kuin lääkärien, hammaslääkärien ja sitten lääketieteen, hammaslääketieteen opiskelijoiden tutkimustyötä tuetaan. Ja erityisesti haluttaisiin että sitten tutkimuksen tulokset siirtyy myöskin sitten kliiniseen työhön. Ja me jaetaan joku 2,5 miljoonaa euroa vuodessa apurahoina. Vähän vaihtelee se, että monelleko niitä myönnetään, mutta esimerkiksi viime vuonna niin se oli suunnilleen 150 henkilöä, jotka sitten niitä apurahoja sai. Ja sitten tietysti niin yhteensä tämä apurahasumma 10 vuodessa on sitten ollut jo aika merkittävä, eli yli 20 miljoonaa euroa. Meillä on nyt sitten muita rajoituksia tässä, kun että ne tuettavat henkilöt niin on lääkäreitä tai lääkäriksi opiskelevia, mutta kaikki lääketieteen alat kuuluu sitten tämän säätiön toiminta-alaan. Ja sillä tavalla meillä on tiettyjä erityisrahastoja, mistä niin kuin myönnetään erityisesti, sanotaan vaikka reumatauteihin, mutta se niin kuin sanottu, niin sitä hakemusten perusteella arvioidaan, että mihin niitä myönnetään, ja vuosittain se sitten vaihtelee jonkun verran, että mitkä ne rahoitusta saavat alat ja aiheet on. Ja tämä perustuu yksityishenkilöiden ja yhdistysten ja yritysten tekemiin lahjoituksiin, toki myös testamentteihin, mistä meidän varat on sitten kertynyt. Tuosta mä jo sanoinkin, että suunnilleen 150 tutkijaa, viime vuonna 2,3 miljoonaa. Tästä saa vähän käsitystä, että mitä on haettu, mitä on myönnetty. Yleiset kansantaudit on tietysti niitä, joihin tulee paljon hakemuksia, ja niitä sitten niin kuin myönnetään, mutta niin kuin sitten tuolta näkyy, että 20% on muut, eli hakemuksista 20% on niitä, jotka ei jakaannu noihin luokituksiin, eli sitten siellä on todella monenlaista muutakin. Ja tästä näkee nyt sitten vähän sitä, että mitä ne on olleet, ne jaettavat apurahat. Me jaetaan
pieni määrä isoja apurahoja ja suuri määrä pienempiä apurahoja. Ja se niin kuin vaihtelee vuosittain, että paljonko mitäkin apurahaa sitten myönnetään, mutta tyypillisenä vuonna noihin tutkimusryhmän perustaja-apurahoihin, palaavan tutkija-apurahoihin ja sitten postdoc-poolin apurahoihin, jotka ei ole nyt tässä haussa haettavina, niin niihin menee suunnilleen puolet siitä meidän apurahasummasta ja näihin kaikkiin loppuihin menee sitten se toinen puoli. Mutta myönnöistä sitten taas noita suuria ryhmän perustaja-apurahoja ja noita palaavan tutkijan, eli se tarkoittaa ulkomailta palaavien, esimerkiksi postdoc-jakson jälkeen Suomeen palaavien apurahoja, niin niitä myönnetään sitten harvalle joukolle, eli joku tämmöinen noin 10-15 henkeä vuodessa. No nyt tässä on sitten seuraavaksi kuvaus siitä, että mitä on tänä vuonna haettavana olevat apurahat. Me mielellään kuvataan tätä tämmöisellä pyramidilla. Eli tavoitteena on jakaa paljon eka-apurahoja niin, että kannustettaisiin mahdollisimman monia aloittamaan väitöskirjoja. Niitä eka-apurahoja jaettiin viime vuonna muistaakseni 86 kappaletta. Ja se että mulla tulee tuossa vähän tarkemmin siitä kohta, mutta se on tosiaan tarkoitettu siihen vaiheeseen, kun tutkimusta aloittaa, ja siinä on oleellista on suunnitelma, mutta se, että ei tarvitse sillä tavalla olla kokemusta tai vaikkapa julkaisuja olemassa. Sitten vähitellen tuossa pyramidissa, kun etenee, niin sitten pitäisi olla myöskin enemmän niin näyttöjä siitä tutkimuksen tekemisestä ja sen edistymisestä. Ja sitten tosiaankin noita isoimpia apurahoja, niin niitä myönnetään sitten vähemmälle joukolle, eli myöskin se kilpailu niistä apurahoista sitten kiristyy tuossa pyramidin huippua kohti mentäessä. Tässä on nyt sitten näistä yksittäisistä apurahoista vähän tarkempaa kuvausta. Eli eka apurahan nimensä mukaisesti tarkoitettu tutkimusten aloittamiseen lääketieteen ja hammaslääketieteen opiskelijoille, lisensiaateille, ja oleellista, että on suunnitelma siitä, mitä aikoo tehdä, ja sitten myöskin se ympäristö, eli missä, niin kuin ihan fyysisesti, mutta myöskin missä ryhmässä sitä työtä tekee. Ja sen voi saada vaan kerran, ajatellaan, että sen työn tutkijan ura voi aloittaa vain kerran, niin silloin se on kerran myönnettävä. Meillä on, se ei lue tässä, mutta meillä on niin kuin tavoitteeksi laitettu, että suunnilleen 25% hakijoista niin voisi saada tämän, eli joka neljäs voisi sen saada, joka verrattuna joihinkin muihin apurahoihin, niin se on niin kuin kohtuullisen hyvä myöntöosuus. Ja jos ajattelee, että jos jonain vuonna ei saa, niin hakee uudestaan, niin silloin on jo aika hyvät mahdollisuudet sen apurahan saamiseen. Kannustusapuraha on sitten niin kuin väitöskirjassa vähän pidemmällä oleville tekijöille. Siinä katsotaan edelleen suunnitelmaa, mutta myöskin sitten tavallaan ansioita, eli onko nyt sitten päässyt jo eteenpäin siinä tutkimuksen tekemisessä. Sitä ei ole edelleenkään, niin kuin apurahasta ei ole sidottu sitä käyttöä, että mihin se tulisi käyttää. Eli silloin sitä niin kuin saa vapaasti käyttää, joka on nyt erona sitten esimerkiksi noihin tutkimusapurahoihin, jotka on isompia, jotka tulee sitten käyttää niin kuin tarkemmin määrätyllä tai kuvatulla tavalla. Tässä on sama juttu, että sen voi saada vain kerran. Se on 5 000 € per hakija. Ja joskus tulee sitten kysymys, että no, kumpaas kannattaisi hakea. Ja suositus on kyllä, että kannattaa ekaksi hakea sitä eka apurahaa, vaikka olisikin siinä jo niin kuin, että siitäkin jo joku aika mennyt siitä työn aloittamisesta, mutta ajatellen sitten taas, että näissä on vähän kovempi kilpailu sitten, niin sillä tavalla kannattaa ehkä lähteä
kun hakemuksia tekee, niin aloittaa sitten eka apurahasta. Tutkimusapurahat on sitten niinku tarkoitettu joko päätoimisen tutkimustyön rahoittamiseen, eli siinä tapauksessa, että niinku tekee sitä apurahalla sitä tutkimusta, niin silloin on ajatus, että tuo kattaisi esimerkiksi 6, 12 tai 24 kuukautta. Ja se on porrastettu niin, että koska tätä voi hakea myös väitelleet, niin se on porrastettu niin, että sen väitelleen apuraha on kuukausitasolla sit vähän suurempi. Mutta myöskin, jos on vaikkapa sairaalassa töissä ja sitten olisi nyt hakijan tutkija itsensä kannalta parempi, että voisikin siinä työn ohella työsuhteessa tehdä sitä työtä, mutta niin, että saisi virkavapaata tai tutkimusvapaata sitten siitä vaikka klinikasta, niin me on nyt muutaman vuoden ajan tehty se niin, että sen voi nostaa myöskin sinne tutkimuslaitoksen tai sairaalan kautta ja sitten palkkana se maksaa silloin se tietysti, että mitä se kattaa, se ei riitä silloin yhtä hyvin, mutta se pitää sitten siinä vaiheessa, kun sitä hakee tai viimeistään siinä kun nostaa sitä apurahaa, niin sitten pitää vaan se ottaa kantaa ja sopia se, että haluatko sen mieluummin palkkana vai verovapaana apurahana. Ja se on sitten jää hakijoiden itsensä mietittäväksi, että kumpi on sitten parempi. Eli tietysti se tuntuu houkuttelevalta helposti, että jos sen saa verovapaana, niin silloin sitten jää tietysti käteen enemmän, mutta voi hyvin olla myöskin, että taas muun työelämätilanteen kannalta niin on sittenkin parempi saada se palkkana. Ja tässä on nyt sitten rajana, että tätä voi tosiaan hakea myös väitöskirjatyöhön, mutta toki nyt kun katsotaan nyt myöntöjä aikaisemmilta vuosilta, niin enemmän on myönnetty jo väitelleille, mutta kyllä siellä aina joku on voinut saada niitä myös väitöskirjan tekemiseen. Ja tässä tietenkin, että jos ajattelee tuommoista niin 2-vuotista rahoitusta, joka on jo sitten aika hyvä, niin sen kilpailu niistä on tietysti aika sillä tavalla kova, että se hakemuksen pitää sitten olla jo tosi ansiokas. Että jälleen kerran niin kannattaa sitten miettiä sitä oman hakemuksen niin kuin siltä kannalta, että onko tässä kohti kysytään sitten jo vähän niin kuin näyttöjä, tietysti sitten tutkimuksen relevanssi, että millä tavalla se on niin kuin tärkeä se tutkimusongelma, mitä siinä ratkaistaan. Ehkä sitten voi olla kysymys myöskin, että miten niitä tuloksia voidaan sitten jatkossa ehkä hyödyntää. Sitten postdoc-puolin apurahat, jotka ei ole nyt tässä haussa haettavina, vaan ne haetaan erikseen postdoc-puolin kautta, on tarkoitettu tämmöiseen niin kuin väitelleelle ulkomaanvaihtoon 1 tai 2 vuoden rahoitus. Ja se on tosi hyvä rahoitus, sillä voi kattaa osin myös perheen kuluja siellä kohdemaassa. Ja niissä on toki myös kilpailua, mutta nyt ehkä lähtiöitä ei ole ihan niin paljon kuin joskus aikaisempina vuosina, niin sitä suosittelen kans kaikille, jotka on siinä vaiheessa tutkimusuraa, että se on ajankohtaista. Sitten tämä on nyt haettavana tässä lääketieteen yleisessä haussa, eli nyt jos on siellä postdoc-jaksolla ja on vielä parhaillaan ulkomailla, hakuhetkellä pitää olla ulkomailla, niin silloin saa hakea tätä. Ja se on 50 000 €. Se maksetaan yliopistolle tai tutkimuslaitokselle tai sairaalalle. Ja sen saa itse sitten niin kuin määrätä, että mitä sillä rahalla tekee. Eli voi käyttää sitten joko omaan työskentelyyn tai palkkaan, tai sitten jos on ryhmän kuluja, niin semmoiseen. Mutta tosiaan rajoituksena, että pitää vielä olla ulkomailla. Ja sitten tosiaan se
tuossa lukee menestyksekästä postdoc-kausi, eli vähintään olisi vuoden sitten ollut siellä ulkomailla. Ja sitten kaikista suurimmat apurahat, joita tyypillisesti myönnetään ehkä 4-6 vuosittain, on oman tutkimusryhmän perusteen apurahat, jotka on tarkoitettu sitten siihen oman ryhmän perustamiseen merkittävään tutkimushankkeeseen. Ja se on 3 vuoden rahoitus. Ja siinä on aika joustava se käyttö, mihin me edellytetään, että se hakija itse on päätoimisesti tutkija, mutta se jälleen niin kuin hänen oma työskentelynsä voi tulla muusta rahoituksesta, esimerkiksi akatemialta tai jostain muusta säätiörahoituksesta, ja tämän sit saa käyttää sen ryhmän kuluihin tai ryhmään palkattaviin ihmisiin tai tutkimuskuluihin. Ja sitä on myöskin kotisivuilla kuvattu tarkemmin, että mitä ne hyväksyttävät kulut ovat. Ja siinäpä oikeastaan nyt oli se, mitä mä ajattelin tässä kohti sanoa noista itse haettavista apurahoista. Mutta haluatko Juhani sitten jatkaa tästä arvioinnista? Mä voin tässä toimia slaidin vaihteena, sormen käyttäjänä. Joo, kiitos Jouni. Ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. Minunkin puolesta mä toimin tosiaan tuon stipendivaliokunnan puheenjohtajana ja sitten käyn lyhyesti läpi tässä että hakemisesta ja hakemusten arvioinnista ja vähän pointteja, että mitä on hyvä ottaa esille sitten siinä, kun sitä tekee sitä hakemusta sitten, että se rahoitusmahdollisuus olisi sitten niin kuin mahdollisimman korkea. Mennään vaan eteenpäin. Nämä hakemukset arvioidaan niin näiden arviointitoimikuntien puolesta ja jokainen niin arvioija itsenäisesti tekee arvion yhteisesti sovittujen tämmöisten pisteytysarviointiperusteiden perusteella ja sitten näiden pisteytysten niin mukaan tehdään tällainen keskiarvopisteytys, josta sitten ränkätään kaikki hakijat sitten järjestykseen ja sitten arvioijat, että ketkä kaikki on niin niitä rahoitettavia niin sen rahamäärän perusteella, mitä on jaettavissa sinä vuonna. Stipendivaliokunta arvioi eka apurahat, kannustusapurahat ja tutkimusapurahat ja jokaisen näistä hakemusta arvioi 3 valiokunnan asiantuntijaa. Ja sitten tämä säätiön apurahavaliokunta arvioi sitten nämä isommat apurahat, palaavan tutkijan ja tutkimusryhmän perustajan apurahat. Jos on tästä täydentää, niin se on niin kuin toimintana hyvin samanlaista, mutta tämä on vähän niin kuin työkuorman. Me viime vuonna saatiin yli 800 hakemusta. Tässä on ihan merkittävä arviointityö myöskin, niin sen työkuorman hallitsemiseksi on sitten päätetty, että on tämä jaettu kahdelle valiokunnalle sitten tämä työ. Kyllä. Joo, seuraava. Tässä on sitten apurahavaliokunnan ja stipendivaliokunnan jäsenet ja toimikaudet sitten. Mennään vaan eteenpäin. Joo, ehkä tässä kohdassa mä voin sanoa sen, että tässä on yritetty, kun on näitä toimikuntia koottu, niin että yritetään katsoa, että olisi hyvin alat edustettuina, hyvin edustettuna myöskin eri sit yliopistopaikkakunnat, mutta toki on niin kuin paljon semmoisia erikoisaloja, että niin kuin toimikunnan jäsenet ei välttämättä ole sit kaikkien alojen niin kuin spesialisteja, mutta arviointityön luonteeseen kuuluu sit kuitenkin se, että on tottunut lukea hakemuksia ja hyvästä hakemuksesta sitten kuitenkin pystyy sit niin kuin ymmärtämään sen, että onko tämä korkeatasoinen vai onko tässä vielä jotakin kehitettävää tässä hakemuksessa. Joo, tuo on hyvä pointti, että se itse tutkimusapurahan hakemuksenkin on hyvä olla sellainen, että sitä voi sitten niin kaikkien alojen asiantuntijat saada selvää, että ei ole niin kauhean spesifiä se teksti, josta sitten on vaikea saada selvää. Ja sitten taas toisaalta, niin jos on ollut sellaisia kohtia, että jos on ollut vaikeuksia sitten niin kaikkien alojen asiantuntijoilla olla niin
arvioida jotakin kohtaa, niin sit siitä on keskusteltukin sitten niin tämän valiokunnan kesken ja arvioiden kesken sitten siellä itse kokouksessa, jossa päätetään näitä apurahoja, että siinä kuitenkin keskustelua käydään. Sitten tämä eka kannustus- ja tutkimusapurahojen niin poissulkukriteereitä, nämä on tärkeitä, että eka-apurahoissa niin muissa kuin eka-apurahoissa vaaditaan vähintään yksi vertaisarvioitu ja PubMed-indeksoitu julkaisu joko in press tai sitten, että se on jo tullut ulos ja tätä hakemusta ei käsitellä, jos tämä ehto ei täyty. Että tämä on joskus ollut vähän epäselvääkin, mutta nyt tämä on niin selkeä tällainen kriteeri. Ja sitten jos hakemus on puutteellinen, niin sitä ei oteta käsittelyyn, ja jos hakija ei ole lääkäri, hammaslääkäri tai lääketieteen tai hammaslääketieteen opiskelija, niin silloin ei oteta käsittelyyn. Tai sitten jos on postdoc-rahoitusta tarkoitus hakea, se tehdään eri rahoituskanavahaun kautta tällä postdoc-poolista. Nämä on ehkä niitä poissulkukriteereitä. Tuossa äsken näin, että tuonne chattiin vilahti kysymyskin, että voisin ehkä nyt sanoakin siitä, että oli tuosta syventävistä opinnoista, niin niitä silloin muutama vuosi sitten niin päätettiin siinä stipendivaliokunnan, että nämä ei ole niitä, joita lähdetään niin syventäviä opintoja sitten niin mielellään rahoittamaan, että tarkoitus on sitten väitöskirjatyötä lähteä rahoittamaan ja että siinä vaiheessa, kun sitten tämä tutkimus on tarkoitus johtaa väitöskirjatyöhön, niin siinä vaiheessa sitä rahoitusta sinne jaettaisiin, vai eikö näin Jouni ollut? Joo, just näin. Mennään vaan eteenpäin. No, perusperiaate on, että keskimääräisen arvosanan saa, kun tämä hakemus täytetty muodollisesti oikein, ja siellä on niin sellainen tutkimussuunnitelma, josta saa ihan selkeästi selvää, että mitä siinä on tarkoitus tehdä. Ja näissä kannustusapurahoissa vähintään yksi julkaisu hyväksytty, ja eka apurahahakemuksessa ei ole pakko olla julkaistuja väitöskirja osajulkaisuja. Tämä keskimääräinen taso ei riitä, eikä ole aikaisemmin riittänyt, eikä varmaan nyt jatkossakaan tule riittämään suoraan siihen rahoituksen saamiseen. Mutta tässä ehkä tärkeänä pointtina on se, että jos on aikaisempina vuosina saanut esimerkiksi eka-apurahan, niin siinä hakemuksessa on aika tärkeää sitten osoittaa se, että mitä on saavuttanut sen jälkeen, kun tämän eka-apurahan on saanut, että miten on edennyt tämä tutkimus, jos ei ole tullut julkaisuja siinä välissä enempää kuin mitä oli aiemmin. Se on ollut ehkä semmoinen, joka on jäänyt epäselväksi monesti hakemuksissa. Ja on hyvä sitten ottaa esille, että jos on saanut aikaisemman eka-apurahan, niin sitten kannatusapurahassa niin osaa selittää sen, että miten on edennyt tämä väitöskirjatyö. Ehkä voi ajatella, että sama pätee, että jos on vaikkapa jonain vuonna ei ole hakenut, tai on jonain vuonna hakenut apurahaa, mutta sitä ei ole myönnetty, niin ei kannata seuraavana ihan samalla paperilla, että jos siitä on jo vaikka vuosi tai kaksi kulunut, kun sen on kirjoittu sen tutkimussuunnitelman, niin kyllä sinne pitäisi jotenkin se näkyä, että mitä tässä välillä on tapahtunut, koska joskus on ollut niin, että on se sama vuodesta toiseen se sama tutkimussuunnitelma, niin se ei anna kuvaa siitä, että se on edistynyt. Kyllä, juuri näin. Tuo oli hyvä pointti, että tuo on yksi sellainen asia kanssa. Hyvä, mennään sitten vielä eteenpäin. No, menestyksekkääseen hakemukseen, niin tärkeää on, että tämä tutkimus olisi niin kansainvälisesti arvioiden kilpailukykyinen. Niin tässä on ehkä yksi asia semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin on se, että jos itse huomaa, että siinä hakemuksen kirjoituksessa alkaa käymään ilmi, että ne on hyvin paikallisia ne tulokset ja paikallisia ne tuloksen käyttötarkoitukset, niin silloin kannattaa miettiä, että mikähän se voisi olla se kansainvälinen aspekti, johon sitä liittää sitä omaa tutkimustietoa. Ja mikä on se tutkimuskysymys, mikä voisi olla kansainvälisesti merkittävä. Niin sillä tavalla, kun sitä pohtii siinä hakemuksessa, niin se auttaa sitten arvioijakin arvioimaan tätä kansainvälistä kilpailukykyisyyttä. Ja sitten tietenkin se, että jos on edistynyt hanke jo, väitösprojekti ja alkaa olemaan loppusuoralla, niin se on hyvä puoli. Ja sitten tämä osakokonaisuudet siinä hankkeessa, eli vaikka on osajulkaisu väitöskirja, niin kuin monet nykyään on, varsinkin lääketieteen alalla, niin silloin kokonaisuus niistä julkaisuista on selkeästi kuvattu. Ja sitten myös se, että missä kohdassa projekti tällä hetkellä on menossa.
Niin se on hyvä, se on tärkeä pointti siellä tuoda esille. Ja sitten se, että mikä on oma osuus, jos on varsinkin isompi apuraha tutkimussuunnitelma ja isommalle ryhmälle tarkoitettu suunnitelma, niin siellä on tärkeää pystyä osoittamaan se, että mikä on se oma osuus ja mitkä on ne omat osajulkaisut, jotka tulee siitä isommasta projektista. Ja se on tärkeää tuoda esille. Jos on joitakin alustavia tuloksia, siitä on aina hyötyä, että on jo jotakin näyttää, että tämä hypoteesi tai tavoite, niin sillä tutkimuksella niin siihen ollaan pääsemässä, niin siitä on aina hyötyä ja ne kannattaa tuoda esille. Ja sitten, että tämä tutkimusalue tai se tutkimusmenetelmät on sillä lailla kunnianhimoisia, että sillä voi saada niin tieteellistä kuin yhteiskunnallistakin vaikuttavuutta aikaan. Niin ne on sellaisia asioita, mitä on hyvä mainostaa siinä omassa hakemuksessa. Ja sitten tietenkin tätä tutkimusalue on kliinisesti tärkeää ja ne on kyllä, se on hyvä mainostaa sitä, vaikka se olisikin itsestään jo selvää monesti teille, niin hakijoille, niin se myös kannattaa kirjoittaa vaikka lyhyestikin sinne omaan hakemukseen. Hyvä. Olisiko siinä vielä sitten niitä? Joo, että hanke voi jäädä rahoittamatta. No, jos on puutteellinen tosiaan, niin nämä on niitä, että jos hakemus on puutteellinen, niin silloin ne jää jo arvioimattakin. Ja jos hakemus on sekaava, tämä tarkoittaa lähinnä sitä, että jos on laitettu paljon erilaisia tutkimuskysymyksiä samaan hakemukseen, mutta ne ei välttämättä liity toisiinsa, tai sitten, että ei ole selvää, että mikä osa on tämän väitöskirjatyön tekijän osuus siitä tutkimuksesta. Ja tämä tiivistelmä on erittäin tärkeä. Siinä on hyvä käydä läpi ne pääperiaatteet siitä omasta tästä hankkeesta. Se antaa jo aika paljon niin sille hakijallekin näkemystä siitä, että mikä olisi semmoinen kiteytys siitä, mitä sä haluat sanoa sun omasta tutkimuksesta. On tärkeää, että pystyy kiteyttämään sen pieneen tilaan. Ja se, että se tutkimus toisi merkittävää uutta tietoa niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin, ja sillä on impaktia sillä tutkimustyöllä. Tässä kannattaa ehkä ajatella, että jos arvioija joutuu nyt vaikka sen 250-300 hakemusta lukemaan, niin jos sitä tiivistelmästä ei oikein saa tolkkua, niin siinä on kyllä jonkun verran kynnystä sit ruveta sieltä syvemmältä hakemuksesta sitä ymmärrystä hakemaan, vaan pikemminkin toisinpäin, että jos tiivistelmä on hyvin kirjoitettu, että siitä niin kuin innostuu, niin sitten on kivempi lukea sitten eteenpäin sitä muuta hakemusta myöskin. Juuri näin. Sama pointti oikeastaan on sitten niin kuin ihan artikkelin lähettämisessä, että abstrakti, niin voitte ajatella sitä niin, että miten abstraktin kirjoitetaan, että kiinnostaako se sitten sitä editorialiboardia, niin sama juttu on tässä tutkimussuunnitelmassa, niin on tärkeä. Hyvä. Sitten oliko siinä vielä? No niin, me voidaan mennä kysymyksiin sitten sen jälkeen. Jes, hienoa. Kiitos Jouni ja Juhani. Ja nyt tosiaan voi nostaa kättä ylös, jos haluaa sieltä esittää kysymyksiä, mutta meillä chatissa olikin jo muutama valmiina, eli mennään siitä vaikka järjestyksessä eteenpäin. Ensimmäisenä on, että voiko tutkimusryhmän perustajan apurahaa maksaa itselle sekä palkkana että apurahana? Ootas nyt, että mä ymmärrän oikein. Eli siis haluaisitko siis tehdä niin, että osan nostat stipendinä ja osan sitten esimerkiksi tutkimuslaitoksen kautta? Ymmärrätkö mä oikein tämän kysymyksen? Sille ei ole varmaan sinänsä estettä, mutta sitten pitää olla niin kuin tosi selkeästi sitten niin kuin sovittu viimeistään siinä vaiheessa, kun sitä apurahaa ruvetaan nostamaan. Ja varmaan se olisi hyvä perustella sitten myöskin, että miksi näin haluaa toimia, joka nyt ehkä liittyy enemmän siihen, että se on tähän kysymykseen siitä, että se on selkeää sitten. Muistaakseni siinä hakemuksessa ainakin se tiivistelmä pitää kirjoittaa suomeksi, mutta saa se sinänsä kyllä olla englanniksi. Se hakulomake kyllä on monilta kohdin sitten. Mä sanoisin, että se on helpompi ehkä täyttää suomeksi, jos suomea taitaa.
Joo, juuri näin, että se yhteenveto tiivistelmäosio on hyvä olla suomeksi kuitenkin sitten, vaikka se muu teksti olisikin englanniksi. Ja tässä on siis myöskin tämmöinen ihan tietoinen valinta, että vaikka se englanti on se tieteen kieli, niin me halutaan, että suomeksi ja suomen kielellä myöskin sitten tutkimuksesta ja tutkimuksen tuloksista käydään keskustelua ja puhutaan. Tuossa oli kysymys tuosta, että tuleeko, anteeksi mä hyppäsin tähän väliin, mutta tässä tuleeko julkaisu olla tähän projektiin liittyvä, niin kyllä se, niin kuin, jos tämä kannustusapurahaa hakee, niin kyllä se kannattaisi olla juuri siihen projektiin liittyvä se julkaisu. Että jos on jotenkin aiempia julkaisuja, niin se, jotka ei liity just siihen väitöskirjaprojektiin, niin se ei oikeastaan tarkoita, että se olisi edennyt se väitöskirjaprojekti. Että kyllä se pitäisi olla just siihen projektiin liittyvä. Joo, sitten tuo viimeisenä onkin kysymys, että tallenne on tulossa jakeluun, mutta entäs tämä esitys tiedostona, niin voidaan kyllä varmasti toimittaa PDF-nä tämä diasettikin teille Ja nämä hakijoille. nyt, jotka on tähän osallistumassa, niin on tiedossa sähköpostit, niin voidaan se Joo, lähettää. ja tallenteeseen tulee sitten linkki tuonne säätiön nettisivuille, niin sieltäkin voi käydä katsomassa. Ja nyt tuli uusi kysymys siitä, että mikä oli myöntöprosentti tutkimusryhmän perustajan apurahassa? Oliko me siinä diasetissä, siinä ei ole ehkä sitä myöntöprosenttia, mutta siinä on ne lukumäärät, sen varmaan siitä pystyy katsomaan, eikö niin? Eikö tuossa ei ole noin hakemusmäärät? Mä muistelisin, nyt on vähän arvailu, mutta muistelisin, että niitä tuli ehkä joku 20 niitä hakemuksia. Voi olla, että tuli enemmänkin. Mä saan sen kyllä selville, mutta en nyt ehkä välttämättä kerkeä saada sitä selviä tässä tämän puhelun aikana, mutta ehkä joku 20-40 hakemusta vuositasolla on ollut se hakemusmäärä, mutta se jonkun verran vaihtelee, niin mitä siitä tulee myöntöprosentiksi sitten, niin niin 20% tai alle varmaankin. Tutkimusapuraha käyttää palkkana osa-aikaiseen. Joo, siis voi, mutta että miksi siellä saattaa vielä jossain kohti lukea, että se on päätoimiseen tutkimustyöhön liittyy se, että jos se nostaa stipendinä, niin silloin se eli jos se nostaa itse verovapaana apurahan, silloin se tulee päätoimiseen, mutta sitten jos on palkka, niin muistaakseni se on nyt sitten sallittu, että se saa olla osa-aikaistakin se palkkatyö, mutta se pitää olla se, mitä me halutaan tässä suojella, on se, että ihminen, joka tekee tutkimustyötä, niin olisi helpompi sit vaikka sen klinikan kanssa sopisi siitä, että nyt nämä päivät viikosta saan tehdä sitä työtä. Mutta sitten se vähän nyt on myöskin riippunut työnantajasta, että miten sitä työaikaa on sovitettu. Että onko se selvempi, että se on tietty määrä viikkoja kuukaudessa vai tietyt päivät viikossa vai miten se sovitaan, niin siitä se vähän vaihtelee sitten, mikä se exakt on. Joo, nyt näyttää olevan kaikki kysymykset tuolta chatista käyty läpi, mutta tuleeko mieleen vielä jotakin muuta, mitä haluaisitte tiedustella? Ilmeisesti ei polttavia kysymyksiä nyt ole mielessä. Onko Jounilla ja Juhanilla jotain, mitä haluaisitte vielä lisätä? Ei varmaan muuta kuin, että onnea hakuun. Joo, sama haluaisin toivottaa. Ehkä sen voisin vielä sanoa, että meiltä jonkun verran kysytään, että voiko saada niistä hakemuksista
sitten palautetta, mutta se on käytännössä nyt meille aika vaikeaa, koska niitä hakemuksia tulee aika paljon ja sitten tietysti jos palautetta yksityiskohtaisesti annettaisiin, pitäisi antaa kaikille, että se olisi reilua. Niin me toistaiseksi ollaan sitten päädytty siihen, että ei anneta palautetta, mutta sen takia ajateltu, että tämmöinen webinaari ehkä nyt sitten vähän antaisi kuvaa siitä, että mitkä asiat on tärkeitä, kun sitä hakemusta tekee. Ja sitten ehkä haluaisin myöskin siihen kannustaa, että vaikka tämä niin kuin apurahojen hakeminen voi ainakin alkuun tuntua, että se on niin kuin työlästä ja epävarmaa, että näitä apurahoja myöntäviä säätiöitä kuitenkin sitten on niin kuin lukuisa joukko, ja jos niin kuin jaksaa nähdä sitä vaivaa ja tekee niin kuin hakemuksen, ja sitten ehkä se, mikä voisi olla hyvä vinkki, on, että luetuttaa, pyytää siihen kommentteja muilta lukijoilta, niin se yleensä kyllä parantaa sitä, niin silloin myöskin se mahdollisuudet apurahan saamiseen varmasti kasvaa. Mä olen kyllä samaa mieltä kuin Jouni tuossa, että kyllä kannattaa sitten niin ohjaajan kanssa keskustella myös tutkimusapuraha suunnitelmasta sitten. Niin, se kyllä kannattaa. Jes, hienoa. Hyvä. Jos ei muuta, niin hyvää iltapäivän jatkoa ja onnea nyt sitten niiden hakemusten tekemiseen. Joo, eli toukokuun loppuun mennessä voitte hakemuksia toimittaa ja pistetään huomenna tulemaan sähköpostilla teille tosiaan koonti vielä näistä dioista. Kiitos kaikille ja hyvää iltapäivän jatkoa. Ja kiitos paljon. Kiitos.